tunnelmia, välähdyksiä menneisyydestä ja selviää asuntojen lopulliset myyntihinnat. Ja tietenkin selviää, kuka voittaa Unelmakämppä 2006. Ja myyntivoiton lisäksi voittaa peräti pääpalkinnon 20 000 euroa. Nähdään siis Unelmakämpillä 7. Hyvää äitienpäivän iltaa Kauniaisista ja tervetuloa suoraan lähetykseen. Unelmakämpät ovat olleet valmiina jo pari kuukautta ja myyntityötä on tehty kiivaasti. Tänään selviää, kuinka asunnot ovat käyneet kaupaksi ja mihin hintaan kämpät on myyty sekä mikä pareista voittaa 20 000 euroa. Tervetuloa Unelmakämpille! Tervetuloa, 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 tervetuloa Unelmakämpille! Rinnakkain tehty. Lappu löytyy läheltä. Lappu. Korkeimman hinnan, kun mä yritin vielä myyntivälisen. Ja lähtää voi tää on niin raskasta. Voinko mä antaa syvä haastattelu? Tää on niin raskasta. Unelmakämpille saapui 4 rohkeaa ja intoa puhkuvaa pariskuntaa, mutta alun jälkeen tuli esille hyvinkin erilaisia luonteenpiirteitä ja suhtautumistapoja rankan remontin keskellä. Voi elämän käsi, voi elämän käsi, voi elämän käsi, voi elämän käsi. Se tekee, se on semmoinen tätitouhukas. Välistä pitää ottaa vähän löysemmän, ettei kovin rapase yli. Katsoa huonoa työn jälkeen. Muoviksi nappii vaikka tein sinnekin. En oo koskaan oikein tosissaan. Ei tätä elämän kannalta niin pirun tosissaan ottaa, että sen on. Harja pitäis saada, että saa tuon tukaville takkaa niin kuin niin. No se on mikä tuolla isossa leikkipussissa. Jaha. No on tällainen katastrofipariskunta sitten kimpassa. Mä en tajua mitään näistä säännöistä. Mä ajoin tänään kolariin. Ei kunta viimaa se. Tää inhoa tätä pakkolaatusta. Mitä kumminkaan mitään auta. Mä sanon, että ei tulla pääsee valmiiksi. Jäätä kesken, se on varma. Mulla on ihan sama jäästää kesken. Ei tästä ainakaan Unelmakämppä tule. 2 hommalla asialla. Mä laitan sittenkään väärään kohtaan. Mutta onko se enemmän sit organisoinnin suunnitelluja? Tuossa oli nyt kaikki oli ihan siis sillain sekas. Mä oon sitten ehkä täällä toteutuspuolella sitten enemmän. Ei tästä irtos terä. Ei voi tietää, kun on amatööri. Meillä on tällainen luonnonsuojelualue. Tässä on hylje, jota esiintyy vaan täällä Kauniaisissa. Turhaan ne nyt hosuu. Tässä ei ole hirveästi hommaa ja aikaa ihan mielettömästi. Mulla on täällä tällainen lumimies. Kyllähän niinku työteliäs mies on paras näkyä. On niin ikävä sysmään. Hauis kasvaa ja tissit pienenee. Kaikki ei voi saada. Hyvä. Pidetäänkö kahvitauko? Ei koskaan tiedä mitä sieltä tulee. Pellepelottuma ja peden välimuoto. Koppu pitää olla, ei se muuten tunnu duunilta. Kellä riittää aika, kellä riittää pinna. Nyt on hyvä meininki. Se aika paljon semmoista alapäätarinaa oli. Onpas herkullisen näköistä banaanikattua. Sua on kiva sauvata. Tai miksikä semmoisiksi, paitsi noita risuja.
Taustaääniä. Ei mua yhtään haittaa vaikka. Hallitus päätti. Tekohallitus. Kuten huomaamme, meidänkään perheessä nämä asiat eivät ole ihan selviä. Se on silti, kun ollaan puhuttu siitä yhdessä, mutta ei ajateltu yhdessä. Poikki.